Siinä välähdyksiä Lumivaaran 10 kylästä, metsistä, vaaroilta, pelloilta, Laatokan kimaltavista vesistä, saarista, ihmisistä, työstä, arjesta ja juhlasta. Ne, jotka ovat nähneet nuo maisemat asuttuina, raivattuina, voivat nähdä mustavalkoisissakin kuvissa värit, maisemien kauneuden, lehtojen vehreyden, viljapellon kullan. Näiden kuvien kertoma aika on mennyt, mutta noilla seuduilla ovat monien juuret. Sieltä ovat lähtöisin mielen herkkyys, taito iloita, itkeä, haastaa, laulaa, harrastaa, tahto työllä rakentaa tulevaisuutta. Nuo seudut ovat edelleen olemassa, ei vain muistoissa. Pellolla ei tosin ole talkooväkeä, rahtimiehet eivät lähde hevosineen yhteismetsään, kalastajan vene ei kaarra salmeen, Muurlammelta eivät kuulu iloisten uimareiden äänet. Mutta tänäänkin noiden polkujen kulkija, metsissä vaeltaja, sukunsa talon sijoilla viipyjä, voi aavistella, millaista elämä oli muutama sukupolvi sitten Lumivaarassa, sen 10 kylässä.